Tiedättekö mikä päivä tänään on? Ei ainakaan äitien päivä, joten nyt pelataan jälleen taas Rististoria. Viime kerrasta on vertänyt 2 tuntia, no ei nyt oikeesti, mut kuitenkin. Nyt. Ai niin. Unohdin. Miksi unohdan aina? Mistä on näin hidas? Mä en kestä. Joo. Kokeillaan sitä. Toista sitten. Perkele. Kestä tällaista. Noniin. Let's go. Formion. Siinä. Matkaamisen uudessa välilähdessä. Monet teistä on sanonut, että se Dake siellä rannalla on joku hirveä kusipää. Joten mä päätin sitten olla sellainen välinpitämätön sitä kohtaan, joten saa nähdä, miten siinä onnistutaan ja mitä tapahtuu. Koska jos te viette mua väärille vesille, niin mä ammun sijat nainen oikeesti. Tuosta. Jakso-opas. Mä... Ysi jakso. Siitä. What? En mä muista, kenenkään mä suoritan sitä. Voi perse. Ihan sama. Mennään miten mennään. Harmi, että asut niin kaukana. Aiotko palata pian takaisin Australiaan? Meillä on kuitenkin vielä aikaa yhdessä. En ole lähdössä takaisin juuri nyt. Niin, se on totta. Joku tyyppi katseli meitä vähän aikaa sitten. Se oli varmaan Nathaniel. Eli siis tunnet hänet, oliko se poikäystävä, jos minua kiinnostaa nähdä, miltä hän näyttää. What the fuck? Miksi? Ei hän ole poikäystäväni. No ei se olisi haitannut kuitenkaan, rannalla hän on tultu pitämään hauskaa. Ok. Niin, hän ottaa minua taas kädestä kiinni ja vie minua eteenpäin. Ja sitten Ledek Amberin. Voi perse. No. Mennään etsimään ne. Piste. Hän katsoo Dakea oudosti. Onko minulla jotain naamassani? Anteeksi, mutta en ole kiinnostunut miehistä. Tantantaan, what the fuck, man? Oh, nice. Seuraava. Ei ole kovin vaikea olla kohtelias. Minäkin hillitsen itseni, enkä sanonut mitään sinusta. Kauhean raketas. Eihän tarkoittanut sitä pahana, että hän vain pilaili. No se ei ollut kovin hauskaa. Seuraava. Ei voi löytää paljon vakavampaa tyyppiä. Sulla on outoja kavereita. Miten niin outoja? Itse oot outo. Meidänkin Australia takaisin. Sulle keskustelu. Sitten Amberi varmaan seuraavaksi. No ei tietenkään täällä. Minulla oli aikaa jutella kanssani. Amber sai allergisen reaktion, joten lähdemme nyt kotiin. Ai selvä, toivottavasti hän ei tajua, että se on minun vikani. Kuinka huolehtivainen isäveli? Onpä sepää. Sanoo hän hymyillen ivallisesti. No mikä kusipää? Eikö se nyt mielipide tässä? Eikö tää paska nyt tippunut sen takia, koska toi on kusipää? What the fuck? Ei oo reilu. Hän lähtee heittämään kylmän katseen Daken suuntaan. Hän hillitsee tunteessa aika hyvin, näette siltä, että jos hänellä olisi ollut pesäpallomäelle kädessä, minun olisi kannattanut pelätä. Kuvittelet vain, että hänellä on todella rauhallinen, jos niin sanot. Sulje keskustelu. Mitä mun nyt pitää tehdä, kun ne tyypit lähti himaa? What the fuck? Mihin suuntaan? Tum, tum. Tää on ketään. Aha. Ei, älä tule tänne. Onko tuo ämpärin ääni? Älä tule lähemmäs, näytän kamalalta. Ouch! Oho, onko neito hieman palannut auringossa? Ei tuo näyttää allergiselta ihottumalta. En minä näytä tältä normaalisti. Olen paljon kauniimpi. No ok, kaikki kinosti. Älä edes yritä, ensi vaikutelma on tärkeä. Uskon, sinun kannattaisi laittaa voidetta tai jotain, koska sinua ei ole kovin mukava katsella juuri nyt. Mitä vittu?
Kuka oikein sanoo tollaista? What the fuck, man? Reilu. Tulet maksamaan tästä, Andy. Mä en tehnyt mitään, vaikka mä oikeesti tein, mutta sä et tiedä, että mä tein. Miten tämä on mukaan minun vikani? En tiedä miten, mutta olen varma, että tiedät allergiansa, niin tulet vielä maksamaan tästä. Kattellaan sitä sitten joskus. Olisinpa ottanut kamerani mukaan, haluaisin ikuistaa tämän hetken. Sale sillä tyypillä on kamera tai jotain. Ei sit. Ok. Sitten. Mitä jos meni sitten muualle? Anteeksi, kuljimme tästä vain ohi. Rantoon isä voitte koittaa välttää kulkemasta ohitse, niin se olisi kilttiä hän raivoissaan. Voi nyt yhden kerran. Kauheat pimppiraket veti jostain tommosesta. Miksi olet muuten hankkinut kaikki nuo tatuoinnit? Miksi kysyt, etkö pidä niistä? Totta kai sinulla vain on niin paljon niitä. Se on muotia siellä, mistä olen kotoisin. Otitko sen sen takia, koska ne on muotia? What the fuck, man, is wrong with you? Nyt. Se antaa tytöllistä paitsi tekosyyn katsoa minua, eikö? No onneksi olkoon. Haha, hän huomasi. Älä punastu tai näyttää siltä, että nenäsi on palannut. Mitä? Arvaitaan puheena, että ketä tulit tapaamaan tänne tiettyä perheenjäsentäsi? Maybe. Tulin tänne tappamaan setäni, eikö? Tapaamaan setäni. Hän auttaa yhtä outoa tyttöä lukiossa uusien opiskelijoiden kanssa. Hän työskentelee kai lukiossa, siis Sweet Amoris koulussa. Kuka se outo on? Hetkinen, joku auttaa uusia opiskelijoita. Sen täytyy olla! Hänen nimensä on Boris. Tunnetko hänet? Hän on vielä pahempi luonteeltaan kuin se rannan myyjä, mutta hän on mukava. Tiedän hänet. Mä en tiedä. Kuka se on? What the fuck? On mukava jutella, mutta minulla alkaa olla nälkä. Tule mennään käymään myyjän luona. Minä tarjoan selvä. Minullakin alkaa olemaan nälkä. Missä olet? Tarvitsemme palveluksiasi, myyjä. Orja, eiku. Aha. Jos olisin tiennyt, että rannalla on noin suloinen kundi, olisi tullut tänne veljeni kanssa ärsyttävää. Tämä on elämäni kamalin päivä. No voi, OMG. Et voi voittaa joka kerta, Amber. Eihän hän puhunut minusta sinulle. Eihän hän pilkanut minua, miksi tämä tapahtui minulle juuri nyt. Koska tuurini on muuttunut paremmaksi. Kiitos, sait biatch. Bish. No taas. Tule tänne ihan tahallasi. Odotan nyt hänelle, että voimme lähteä kotiin mennä muualle. No minä meneen. Etimme sitä myyjää perkele. Myyjä on täällä. Voi harmi, hän palvelee juuri asiakkaita. No etkö sä voi odottaa? What? Tule. Mä en ymmärrä tämän pelin logiikkaa. Mistä tää voi vaan odottaa? What the fuck? Mulla ei riitä nyt ymmärrys tällaisen. Törmätäisikö nyt johonkin hyyskään? Ei, no niin, mennään takas. Noniin, piti kyllä odottaa erittäin kauan. Tarvitsetko jotain? Hän on varmaan sanonut tuon lauseen 1000 kertaa tänne. 2 munkkia, kiitos kaikille munkeista. Perään! Tässä, olkaa hyvä. Hän ojentaa meille 2 munkkia. Mennään syömään lähemmäs rantaviivaa, siellä on viihtyisempää. Oho, miten siellä on viihtyisempää? Siis rantaviiva. Onko se raja between ranta ja vesi? Koska jos on, niin ei todellakaan oo. Mennään vain, olin käynyt rannan ympäri varmaan 3 kertaa tänään. Ai 3 kertaa, varmaan 50. Etsitään paikka. No niin, tässä on heti hienosti. Kaikki ovat ilmeisesti lähteneet, että sinä et ollut kovin mukava kavereitani kohtaan. Älä. Haha, anteeksi, sanoin vain asiat suoraan, en tarkoita mitään pahalla. Susta. Ei siinä sinällään mitään pahaa, mut... Sinällään on... No mitä Minä mennään syömään. Syödään tässä. Okei. Hän istuutuu hiekalle ja osoittaa paikkaa vieressään, jota tekisin samoin. Olisin halunnut tarjota sinulle jotain hieman ylellisempää, mutta rannalla ei ole ihan kaikkia saatavilla. Ei se mitään munkin riittää mainiosti. Toistavasti. Tämän jälkeen teemme jotain hauskempaa, käykö? Jos niin haluat, mitäkö hänellä on mielessä? Ai mitäkö? Ok. Hän hotkaisee munkkissa ja odottaa hymyilen, että saan omani syötyä. Mitäköhän oikein suunnittelee? Raiskausta!
Kävely Degan saralla löytää sinne kanssa viimeisen kerran ja suorittaaksesi jakso. Jee! Tää oli ihan tyhmä jakso. Tylsä jakso. Kiinnostaisiko sinua pieni surffaustunti? Tiedän, ettei täällä ole aaltoja, mutta voin helposti opettaa sinulle perusteet. Miksipä ei? No mennään! Nyt viedään jälleen kerran veteen. Hän selittää minulle useita asioita surffauksesta. Hän kertoo, miten seistä surffilaudalla oikein ja miten myötäillä aaltoja. En ymmärtänyt ihan kaikkea, mutta oli mukavaa viettää aikaa yhdessä. No niin, kuota nosta laudalle. Oletko varma, että se on hyvä idea? Olen varma, että kaadun. Haha, ei se mitään. Kaatuisit vain veteen. Anna mennä. Yritin jotenkuten kiivetä laudan päälle, mutta kaaduin vain veteen. Dake alkaa nauraa ja auttaa minut jaloilleni. Katso loppukuva. Anteeksi, mitä? What the fuck? When did this happen? What? Ok. Vitsi, tuolla on siistit hiukset. Hän nojautuu minua vastaan ja kaikki tapahtuu kuin itsestään. Vietämme loppuiltapäivän yhdessä, kunnes lähdemme omille teillemme, tätä voisi kutsua lomaromanssiksi. Hienoa, sä olit jakson 9! Kohtaisin, että häänjäljen jakson aikana saat delfinin kalkunnan löydäksen korvissa joukosta. Jee, delfini! No niin, seuraava jakso. Paluu tapahtumaan rikkaalta lomalta. Oh, crap. Taisin möhliä. En mä nyt tiedä. Loma on ohi ja kaikki koulun opiskelijat odottavat jännittyneenä kokeiden tuloksia sekä valmistuvat suunnistuskilpailuun, joten kaikki ovat melko kiireisiä. Toki on myös tullut uusi opiskelija. Oh shit, jos se on se Dake. Ei vielä, mä haluan... Pitää vaihtaa vaatteet! Mennään nyt tänne. En edes muista, millaiset vaatteet mulla oli. Niin paljon vaatteita, mikä täällä on. Ahaa, siistiä. Mikä vittu? Aha. Sateenkaari! Vois laittaa tän läpälle. Silleen, I support you! Okei, laitetaan tää. No voi nyt yhden elämän kerran. Kiitos. Otetaan vaikka nää. Ei. Konssit. Missä on delfiini? Delfiini! Täällä on delfiini, vähän söpö. Mikä hitto toi on? Aa, siistii. Aha. Onks tää jotain? Mitä vittu? Ok. Selvä. Selvä. Okei, ei mitään. Vahvista. Dataus käynnissä. Eiks mulla edes... Ah joo, mä voisin avaa tästä nyt kymppi. Jutskan. Aha, tääkin on taisi joku multi... Ah, suunnistuskilpailu, jipii! Ja jälleen koulussa rantaloman jälkeen tässä seksossa pysytään jälleen koulussa. Valinneet seuraavat ovat samanlaiset kuin perusseksossa. Ainut poikkeava asia on, että voit saada kaksi kuvaa, joissa kummassakin ei näy tuttuja kundeja. Tämä nelikästi ja liotelysenderiä. Yhden kaikki saavat jakson aikana, toisen voi saada tapaamisen yhteydessä. Valitse oikea asu ja vastaus vaihtoehdot. Mun tuurilla mä en saa mitään oikein, että... Lataas nyt. Mitä vittu? Okay. Pois. Come on. Ei voi viedä näin kauan aikaa.
Homo. Ei sitten, ihan sama. Tänne. No niin, loma on ohi. Harmi, olisin hyvin voinut jäädä vielä kotiin. Oli iloinen yllätys törmätä Nathanielin rannalla. Mutta ei kuulit olla mukavasti, sinä en hänet vielä uudelleen tuntunut. Ai niin, ennen lomaa oli koe, mitenköhän sain kokea sitä? Mäkin haluan tietää. Tulokset on varmaan jo ilmoitettu, joten voisin mennä katsomaan, ovatko ne oppilaskunnan huoneessa. Mennään! Ai hei, Ante, miten lomassa meni? Hyvin kiitos, jätä sinun. Niin. Vastaa! Aha, minunkin, mutta on mukava olla täällä taas. Minulla oli ikävä kaikkea. Niin minullakin. Tietäisikö muuten, missä koetulokset ovat näytillä? Jos ymmärsin oikein, rehtorin piti tuoda ne tänne, mutta hän vaikuttaa erittäin stressaantuneelta. Selvä, tulin siis myöhemmin katsomaan, kerrotaan, kun julkaistaan. Tietenkin. Aha. Hei Ande, miten lomasi meni? Tapasitko ketään lukiosta? Onko sinulla mitään meheviä juoruja? Kyllä! Tapasin kyllä, mutta minulla ei ole mitään kerrottavaa sinulle, Peggy. Ai niinkö, olitko treffeillä jonkun kanssa? Kenen? Ja olitko se treffeissä, tapasin Amberin sattumalta rannalla? What the fuck? Ai siinä kaikki, luulin, että sinulla olisi ollut mielenkiintoisempaa kertaa. En ole kertoa hänelle tänne, että Hallie oli siellä myös. Siitä ei seurasi mitään hyvää. Varsinko, jos hän kuulee, että joku suuteli minua. Vaikutat hermostuneelta. Taino vielä kysyä Amberiltä. Nähdään myöhemmin. Amber tuskin kertoi mitään, koska hän on varmasti nolona allergisesta reaktiostaan. Niin, no niin, koetulokset tänne! Rehtori on vielä palannut opettajan huoneesta. Saatko tietämään, miksi rehtori on stressaantunut? Ei mitään tietoa. Toivottavasti hänen koiransa oli taas kerran, viime kerralla joudun etsimään sitä vaikka kuinka kauan. Älä hitos. Tämä koskee kai ennemmin hallintoa. En ole ainakaan nähnyt koiraa. No, saa nähdä. Hei Ande, näytkö kesälomastasi? Todellakin, etä itse. Wait, what? Ihan sama. Kyllä, olin useassa puistossa tekemässä luonnoksia. Vietät paljon aikaa piirtäen, niinkö? Onko se sinun mielestäsi huono asia? Ei lainkaan, minäkin haluaisin osata piirtää. Jos olisin hyvä opettamaan, opettaisin sinua mielelläni. Se oli keskustelu. Kyse ei ole hänen koirastaan. Ai eikö, tuliko rehtori käymään täällä? Ei, mutta näitä hän jälkeen olin oikeassa. Tämä liittyy organisaation ongelmiin. Siis sano organisi. Joo. Tuloksia ei siis julkaista. Eikä! Julkaistaan, että hänelle kertoi minulle, että tulokset tullaan varmasti julkaisemaan tänään. Jee! Minun on kuitenkin turha tulla käymään täällä vähän väliä. Niin, olen pahoillani, jos olisin tiennyt, että tässä kestää, olisin kertonut välittömästi. Ei se mitään. No, mitä mä sitten? Täällä sitten odottaa, että koetulokset julkaistaan. En ymmärrä, mikä niissä kestää. Ding dong! Nyt alkaa soimaan Krista Siegfrieds. Kuuluuko tuo kaiottimista? Kaikkia opiskelijoita kutsutaan koessaliin, olkaa hyvä ja siirrytykää sinne välittömästi. Tuo on rehtorin ääni, missä se on? Mitenköhän on meneillään paremmin koessaliin eli luokkahuoneeseen B? What the fuck? Onko se... Mitä? Aha. Ovatko kaikki nyt täällä? Istukaa pian, olkaa hyvä. Ne poikata erilaisilta kuin normaalisti. Ehkä Melody liioitteli. Sanoin istu. Mä en kestä. Mitä ruokaa? Tai siis... chillaa. Lukio järjestää erikoisen tilaisuuden, josta uskon kaikkien pitävän ylihuomenna on suunnistuskilpailu. Jee! Aivan, meidän ei pitänyt tietää asiasta. Johtojen organisaation ongelmista koetulosten julkaisu ja suunnistuskilpailun järjestäminen ovat viivästyneet. Voitte tarvittaessa valittaa asiasta herra Fraisalille. Miksi minusta tuntuu, että herra Faraitsellella ei ole mitään tekemistä asian kanssa? Poikkeuksellisesti pyydämme teitä kaikkia auttamaan, jotta saamme kaiken järjestettyä ajoissa. Tänään ei siis ole kursseja, vaan kaikki tulevat auttamaan järjestelyssä ja sitten pääsette lähtemään aikaisin kotiin, kunhan kaikki on tehty. Seuraava. Kun kaikki annetut tehtävät on hoidettu, teidän on mentävä oppilaskunnan huoneeseen ilmoittautumaan hänelle ennen kotiin lähtöä. Kiitos kaikille. Pyydän teitä kertomaan, mitä haluaisitte tehdä mieluummin. Aloitetaan takarivistä. Neiti Ande. Haluaisitko mieluummin aloittaa koetulosten vai suunnistuskilpailun kanssa? Nyt? Mitä?
siis noidudet on tässä jutussa. Siis noi on vissiin tässä. Pihalle päästöissä käyt automaattisesti keskustelun, jonka aikana näet ne opiskelijat, jotka päättivät myös ottaa koetulosten kanssa. Suorittaakseen annettu tehtävä nopeammin ja oppilaat pareihin, voit valita kenen kanssa. Menet ripustamaan julisteet. Ottaisin varmaan ton tai ton. Eri valinnat antavat eri keskustelua, jos valitset kästin, niin voit kohottaa Allometerin mittari lukemaan hänen kanssaan. Siirryt toisen kertaan siltä sitten. Okei. Etsi opettaja avaamaan opettajan huoneeseen hakemaan julisteet. Okei. Sinut viedään automaattisesti takaisin opettajan huoneeseen, kunnes olet ottanut julisteet. Joo. Vai niin? Sinun on jaettava osallistumisnumakkeet seuraaville henkilöille. Ok. No ehkä mä otan noin koetulokset. Koetulosten. Voit mennä koulun pihalle muut saman valinneet opiskelijat seuraavat sinua sitten ämpär. Kummassa sinä haluaisit ottaa? Pihalle siis. Pihalle. Mitäköhän meidän pitää tehdä kokeiden kanssa? Ehkä me korjaamme kokeet itse. Haha. Jos olisin tiennyt tästä, en olisi tullut tänään kouluun vihaan suunnituskilpailuja ja kokeita. Tulet kuitenkin auttamaan kokeiden kanssa. Joo, koska päätit auttaa kokeiden kanssa, ajattelin, että se olisi ehkä vähemmän paha vaihtoehto. Aww, how sweet. Hän ei todella pidä tällaisesta. Aha, ai, sinäkin tulit auttamaan kokeiden kanssa, Charlotte. Miksi muuten olisin täällä? Koitin vain hieman jutella kanssasi, miksi et mennyt Amberin ja Leen kanssa? Autan mieluummin kokeiden kanssa, koska se on varmasti nopeampaa ja siis lähteä nopeammin kotiin. Okei. Okay. Tämä on hauska aktiviteetti, eikö? Kaikki siis ovat täällä. En tiedä, rehtorin piti vielä valita vielä yksi henkilö ennen kuin lähdin. Sitten ryhmämme on siis valmis. Kerron jo heti alkuun, etten halua tehdä mitään. Koulun olisi vain pitänyt järjestää asiat paremmin. Ainakin tämän päivän on hieman erilainen. Ei se ole niin paha, Rosalia. Ettei sitten jätä minulle kaikkea hommaa. Ja sitten sinnekin täällä, et halunnut auttaa kilpailun kanssa. Okei, siis mä en valkkaa sit sitä muijaa, koska se ei näköjään halua tehdä mitään, eli sen kanssa duunailusta ei olisi mitään. Vissiin. Tai sit siitä just tulis. Just niin. Voi perässä. En tiedä. Ihana rehtorimme kysyi minulta viimeisen aika kilpailun järjestämisestä tietenkään enää tarvittu apua. Aa, ehkä et ole hänen suosikkinsa. Voit ehkä pyytää jotkuta vaihtamaan paikkaa kanssasi. Harmi. Sanotaan, että harmi. En tarvitse sympatiaa. No et saakka. Hän on huonolla tulella tänään. Eikö se aina oo? Kaikki siis ovat nyt täällä, mitä meidän pitää tehdä. Mummeli antoi minulle tämän listasi. Sinun siis tarvitsee vain lukea. Kästiel ojentaa minulle listan, voisit yrittää olla hieman mukavampi. En halua, kuinka mukavaa. Mitä listalle on merkitty? Mitä nopeammin aloitamme, sitä nopeammin olemme valmiita. Katsotaas. Kokeet, hakekaa julisteet opettajan huoneesta ja ripustakaa ne käytävälle. Viekää koetulokset koesaliin. Valmistellaan luokkahuone A uusista kokeita varten. Aika paljon tehtäviä. Muodostetaan parit jokaiselle tehtäville niin, että saamme suorittua ne nopeammin. Otetaan toi läpällä noe. Herran jumala. Ottaisiko... Oh my god, mä en tiedä kenet mä ottaisin. Niin vaikeaa. Mut hei. Te saatte tietää se vasta ensi jaksossa. Nähdään silloin. Heippa.